käytetään poluuretaanilattoja ja tota, maalaukset tehdään toisen ja kolmannen lakkakerroksen väliin, eli tulee vielä lakkakerroksiin maalausten päälle viivojen, että se kitka on tasainen. Parketin tämä vaahteran säle, että se on 32 milliä, että se ei ole suurempi, niin tavallaan nyt jos se saa se lattia jostain syystä kosteutta, niin se ei käänny niin pystyyn ja sitten alkaa tulee niitä kitkaeroja. Eli tavallaan laadultaan, kun halutaan hyvä parketti, niin silloin se on kapeita sälettä. Se on. Ja jokainen niin kuin palikka, näette sen, että kun ne Kanadasta tulee, niin ne on leimattuja palikoita. Että se on virallinen tipatason lattia. Ja sitten niin kuin tuossa näette, tämä on se niin kuin virallinen nytten se jousto. Eli jokainen, että se on niin kuin FIPAn säädöksissä sertifioitu, eli me saadaan oikea joustokerros siitä. Tämä on kyllä ihan huippulattia. Eihän niin kuin nyt näkee, miten iso tämä on, kun tässä on kaikki tehty urheilun ehdolla tässä hallissa. Ei niinkään liikunnan, vaan nimenomaan urheilu ja huippu-urheilu, niin onhan tämä ihan poikkeuksellinen.